Eikö mä pidän etäisyyttä? Kuva omaa paremmin. Ne feidas sut. Anna mulle. Sä et jo Roki, on oloa, sä et kesken. Roki, nyt jatketaan matkaa. Jatka matkaa. Pyydämme sinne baaria. Baari. Me päätä sinne asti. Täällä on vittu lapsi. Ei se haittaa, meillä on polttari. Täällä on lapsiikin. Mennään sitten. Sano vaimoille pitäis olla laukku. Katsotaan kuinka pitkälle me päästään ilman valituksia. Halo. Sori. Ei se ole muuta kova. Nälkäpuku päällä. Pudu.